virtaa. Joo. No. On se vähän isompi kuin 3. No sitä mäkin ajattelin, että on kai se nyt vähän isompi kuin ei vielä näyttäydy edes. Onhan se kato. On se kato sellainen joku 5 kiloa plus. Se on sun päivän suuri. Huonosti. Kato, on se ihan Nyt pitäisi taas olla haavi. pitkä kala. Ihan Pitkä vitun laiha. Yhdellä koukulla kiinni. Ihan vitun huonosti kiinni. Ai, nyt on tuuripeli. Ota hei nää. Kato vittu. Tosi laiha. Oh. Mutta on hyvän värinen kala. Se ei ole ehtinyt vielä tankkaa. Ei, mut nätti. Tosi nätti joo.